semmonen hieno. Mä lyö sun kohta alas. Älä lyö. Hei. Otetaan nyt ihan rauha. Niin, rauhassa. Noniin. Aloita. Hei, hetkinen. Pedo kauas. Toivottavasti ootte jotain pikku tyttöliä, jotka katselevat sanoa, mitä voi vähän katsella. Sä raivat tirtit, mä kerään puhut. Jos sä saat päättää miten laitetaan ensimmäinen mökki. Ihan pieni mökki. Ei paina tabi. Niin. Paina tabi. Mäkin painan. Tulee hienot naamakuvat. Niin. Ups. Just. Ai niin jo. Hei, miksi mä saan achievementteja? Sä sait just äsken. Noniin. Miksi mä saan achievementteja? Kerää puuta. Sitten sä Enää ai niin. No niin, mä saan ne vähän myöhemmin sitten. Tää yhteisö ei oo mitään parhainta vieläkään. Mä kerron koko ajan. tuolla on pitkät lonkeut. Mä kerron sinä tästä ylös. Näin. Noniin, mihin tehdään? Raivetaan tästä kohtaa ne dirtit tonne pois. Mä teen kalapioon. Noniin, tuu kaivaa. Hei. Vähän jälleen pupuja ja lehmiä ja... Mä häiritsin, et mä sanon noita vitotuksia. Odota. Mitä sä teet? Joo, mä teen itselleni tänne. Täällä on... Kato mun achievementteja. Miksi? Mukavaa. Kun kypei vasta. Riippere. Mistä täällä mukaan on zoomaus? En mä tiedä. Läp. Ja toi nappi. No, menen sit yksin kaivaa. Eikä toimi. Ja taas niin sun. Nyt. Jatketaan kaivamista. Kaivamista jatketaan. Se oli. Noniin, Miten sä eti vasta? koska en mä tiedä. Tehdään uusi lapio. Ei. Mä laitan jopakin toimimaan. Kaivaa.
En mä nyt, kun mä laitan tätä toimimaan. Sitä paitsi... Noni, ei. Kaivat. Ei mulla oo kaivamisvälineitä. Mulla on vain kuokka. Mä kerään, ota tästä kiveä. Okei, otat kiveä siitä. Mä voisin... Hetkonen. Kaivat tästä. Tää itse asiassa lankaa mulla vähän. Siis mä en saa näitä valikoit kerätty. Joo. Äsken varppasin. Tää on kyllä ehkä maailman paras. Hei, mitä nää tulee tähän takaisin, kun mä oon hakannut nämä jo? Mitkä? Tässä on 2 juttua oli. Oli. Nyt ne meni pois. Tuu tähän hakkaamaan tätä. Oot kohta. Joo, mäkin teen tätä. Siinä oli mun kaikki jutut. Mulla ei vielä... Joo, mun kaikki dirtit. Nyt tää ei taas kalaka. Tuhatta puu tästä. Joo, mut he kato mua. Mä oon niin swag täällä. Mä sovin mun luolaani. Hetkinen, otiks se... Et sä ottanut. Mä vaan koitin kerran lyödä sua ja sit se ei toiminut, niin mä luulin, että... Sitten aloin. Mä luulin, että meillä ei tässä tämmöstä kivaa. Joo. Näin. Haluatko säkin kivihakku? Juu, anna vaan. Vai haluatko kivilapio? Kivihakku, kiitos. Sitten me tehdään tänne kaikki automaattifarmit ja semmoista. Et sä, tuskin sä osaat. Osaan itse asiassa. Joo, kyllä mä- On tehnytkin. Hei, Niitä semmosia... ottanut tota. Vielä. Noniin. Meidän pitää... Kerro. Ei oo reilu. Häh? Pystyt mut keräämään kaikki. Tosi ilkeetä. Ötemmi tammi... Koivulankusta. Tehdään... Kumpaa saa helpommin. No täällä on koivuja tällä hetkellä. Tammi on enemmän. Noniin. Me voidaan tehdä sit semmonen, että se on osittain tämä... maa. Se maa. Paikka. Mä teen tähän niin, että alkuosan puuteen. Ei kun kyllä me niinku pistetään... Tähän silleen... Tää sade voi vähän pätkittää. Sulla on komennot käytös, pistä pois. Odot, mä en osaa... Hei. No nyt mä sen teet toi on... Näin. Joo, hieno. Mut yötä mä en lait koskaan pois. Juu ei se ei oo kiva. Mut ymmärräksä mitä mä tarkoitan, jos mä sanoin, että vuorotaan tämä tälleen puulla? Tai kyllä. Hei, tuo palat zombi. Siis paloi zombi. Oho, sarkasmin kukkanen. Tarkoitatko niinku näin? Joo siis, niinku, sit nää seinätkin tulee kyllä. Sitten me kaivetaan tästä vielä 1 alaspäin tätä, et tulee huonekorkeus oikealle. Koska symmetrisyys. On kava. Ja 3 on symmetrisempi kuin 2. 0 on. Mikä on muuten symmetrisin kirjoin? En mä tiedä, oisko S? Silleen tietokoneella kirjoitettu. Niin. Sun. No ei mun kirjaimet nyt niin kauhean paljon eroa muiden kirjaimista. Otetaan tämä meidän farmi vielä tästä pois. No joo. Onko se uuden tehtävä? Joo, ootas blokit lakailee taas, no niin. Ja Mitä? tätäkin pitää matalla. Hups. Tuhot toi puu mun vierestä. Oota kohta. Missä?
Sä oot siellä. Joo, mä matallaan tätä kohtaa. Näetkö Mikä takana puu? on se puu? Tämä puu. Niin just se puu. Ja mä jotain sut saman tien siinä. Jei! Mun lapio taas jo. Ja Unisuuskohtaus. cracks. Hei, tekisikö mulle lapion? Kivilapio vai? No, ihan mikä lapio tahansa kelpaa. Okei, mut kohta pitää taas syödä. Mika syö täällä vain pannupitsoja. Ei keskity peliin ollenkaan. Seuraavaksi piti kyllä jotain donitsia. Okei. Kauhea kyttä. Otettiin juuri jääkaapista. Ei se mua haittaa. Siis pakastimesta. Eikö ne ole melkein sama asia? Ei ne kyllä itse asiassa taida olla. Yhtä kylmää molemmissa. Hämppis. Se hämähäkki. Onko siellä pikkuinen hämähäkkilapsi? Lapsi. En halua nähdä sellaista. Okei. Hoppa. Eikö sä kuule sitä? En mä sitä mitenkään kauhean hyvin kuulu. Tuon pupui lisää. Me voitais tehdä tosta, mikä tuolla nyt on niinku on, toi meidän... Pizzaa. Ei kun mä tein nyt sestei. Yes. Mennään. Mä taas on Pist. maata. Pist mulle 4 puuta. Siis ei raakaa vaan semmoista. Ai niinku lankku. Niin. Ei muuten sitä ei saa tosta auki. Koska kattoon tulee puuta. Niin. Atuhan täällä nää loput. Ja teekö hieno juttu? Kato meidän työpöytään. Joo. Eikö sä tiennyt, että siinä on automaatti gravitiitio? Tiitio. Niin et se leijuu. Tiitio. Joo. Leijuva pöytä. Mut käy hakee täältä no kurpit kohta. Tai käydään. Vai käykö sää? En mä tiedä missä ne on, sä voit käydä. Okei. Pistä se nyt vaan tähän asti, että tässä. Ei kun hetkinen. Pistä se tähän asti. Tää on hyvä asti. Eikä koska- nääkin pitää poistaa tästä. Joo, ne voi poistaa Tai sitten. tehdään sit tämmönen. Niinku luola suokko. Ei kun poista nyt vaan kaikki ne siitä. Niin mut tämmöten niinku luola suokkoks. Älä nyt sitä. Okei. Noniin. Semmoinen, että siitä tulee niinku sahalaitainen toi reuna. Joo, kyllä sä voit sitä jotenkin silleen, että se on Mä- niinku luonnonmukaisempi, mutta en mä nyt tiedä tarpeeksi. Tai niinku, kato, tähän laittaa sit puu. Joo, käy hyvin. Okei, mä menen. Missä on arkui? Arkui. Oota, mä laitan ne tänne. Jää. Okei. Mä menen haken kurpit. Kuuleeko sä nyt sä? Mitäänhän pistä koskaan kuullutkaan. Ja mä menen haken noit kurpitsoi täältä. Niitä on muutama. Käy vaan. Aina se jätä. Ui, se hämpis tuli tänne. Eikö se oo peaceful? Tai ei Öö. peaceful, semmonen rauhallinen. Joo, mutta mä vahingossa menin lyömään sitä. Hakkaa se kyllä. Joo. Hakkasin sen kuokaa. Pahin vihollisen kuokka. Ei oo, koska se on mulla nyt. Niin, pöllit hämpikseltä. In. Ilkeetä. Ois ollut semmonen. Noniin. Mä tuun metsän kautta. No tule. Mä näin täällä yöllä creepereitä, mutta mä en tiedä. Luola. Meillä on tämmösiä hienoja juttuja täällä nyt sit. Mä tuun. Kurpit sä lyhdyt aviaukoille. Tee muuten teet hiiltä. Joo, mä voisin kohta alkaa tekemään Tee hiiltä. Ei nyt vielä tee.
Ei mulla raakapuuta ollenkaan mukana. Joo, no sit. Yllättävä ylös täytyy yltää hakkaamaan puuta. Joo, ja siis mietit sitä, että no tässä versiossa ei vielä ole, tää on realistisin versio, mitä on olemassa. Niin. Mut siis ne kaikki modit, että sit kun sulla tulee reppumodi, sulla on niinku Niin. tavallaan reppu, jonne sä laitat isomman repun, jotta sä saat sinne laitettua reppuja, Eiks mihin sä voit laittaa isoja reppuja. Tää hetkinen niinku pikemminkin tasku. Siis toi inventori on niinku tasku, mut sit kun sä niinku laitat sen... Repun tonne- tasku. Niin, se on niinku repun tasku. Otat repun. Tää sataa. Ei pitäisi olla. Tää sataa vettä. Aurinko. Joo, siellä sataa nyt. Joo, tää sataa ja aurinko paistaa. Joo. Sateenkaariaika. Kelipelta Minecraftin ukkoskelissä. Ei ukkosta. Meillä jyris vähän aikaa. Ei meillä oo. Meillä on jyrissy viimeksi silloin, kun sä kysyt pelaa. Olisit käyttänyt mieluummin koivua. Sillä tammipuuta me tarvitaan, koska siitä me tehdään nämä jutut. Ai niin, ja hei, miten olisi jos tähän laittaisit kuitenkin puuta? Että se niinku säilyy tämmönen muoto. Joo, Koska mä tykästyin tähän jo. nyt mä tuhoan nämä. Mut mä tein ton yhden kohan väärin. Tuleeko tässä niinku meidän kelloinen osasto? Joo, se vois olla. Pois. Lait lisää palaamaan. Siellä on palamassa koko ajan. Vai olisiko toi pitänyt pistää pitemmäksi? Mä tiedän, mä vähän valaistan tätä. Mä koitan näin, että jos mä pistän miltä tää näyttää. Okei, nyt tää alkoi sataa ihan liikaa. Ulko. Ne loppu taas se. No, nyt se tulee niinku vähän kovempaa meille. Ton mä voin tuhota. Tuu kattoo sit miltä näyttää. Joo, mä hakkaan täältä näitä mäntyä. Itse asiassa vois olla, että mä haluaisin Mäntyy? eikö siis tamme. Mänty, tammi, ihan sama asia. Lehtikuusia kumminkin. Niin, samaa puuta. Hei, mulla ei heltit generoitu. Onko sun nälkä? On mulla 3 semmoista nälkäjuttua. Märkää juttua. Mut mulla on 2 tommoista siemen, että mä laitan ne sit kun tulee. Okaa, toi kuulosti niin pervolle. Ui! Odot. Joo. Hateen kirveä. Mikä tää juttu niinku tässä on? Mitä? Tässä. Mä koitan tehdä sitä koko ajan. Ei se vie mikään vie mikään juttu. Mut muista nyt on taas yö, on varuillas. Viimeksi mä kuulin zombin äänen. Mä teen meille hieman lattia. Olit pistänyt se yhden syvemmän. Ei meidän sitten ois mitenkään hieno. Paitsi et joo, 1 syömään. Oliks sun sitä kirvestä? Oo, Hehe, takanas. kiitos. Se on jopa melkein ehjä. Joo. Onks tää nyt parempi tää niinku vasen puoli? Mä tiedän vielä. Ups, tää oli vähän tavara. Mä teen nytten yhden kirsikkalampun. Kirsikkalampun. Lasken ne sit alas tosta vielä. Oho, lapiolla ei muuten hakatakaan. Anna nyt se kirves mulle takas.
100 kunnolla jyrisi. Oh. Odotamme sähkökatkosta. Odotamme sitä, että mun tietokone menee rikki. Odotetaan sitä, että hänen tietokoneensa menee. Niin kuin kuitenkin kauppasta. Mä tykkään siitä, jos on kauppasta. Mä en tykkää siitä, jos on kauppasta. Mä vihaan sitä, jos on kauppasta. Uppostaminen haisee. Anna musiikki kuin siis. Ei mulla oo siis musiikki Musiikit. Vex. Minecraftissa. No, säännöt. Säännöt. Vihamieliset olennot. Ne mulla on päällä. Ja mullakin. Tuolla on taas Greppi ja Luuranko ylhäällä. Hämppiski jossain ja... Hyvä vai? Mä teen tommosen toisen lyhdyn. Pitäisikö meidän mennä etsiä Mitä mieltä sä olet, jos me mennään etsimään lampaita? Sit kun tulee päivä. Joo, mennään sit, mutta ei vielä. Näin, nyt taas Mun mielestä se voisi olla hyvä ajatus. Niin. Mulla on niin vähän helamaa, mä en tekee kamikasen. Hyvä. Äitän tavarat ja karkkuun. Kuuliks ton? Tee sillä aikaa kun mä oon pois, niin mulla kivimiekka. No niin, me vedetään damagea. Koska nälkä. Mä en snäkke. Just. Oh god. Hei, täällä on luuranko. Tipu. Alas! Tonne mä menen. Creeperi ja luuranko. Parhaat kaverit. Kato ylös. Hei. Hei, tuolla on lisää. Mikä? Mikä meni end? Mä löysin omenan. Siis vetää? Katso, kato tänne päin. Saako? Varo. En. No, Hyi. luuraanko tuo sit sun tykää? En mä sitä yksin halua tappaa. Eikö se huomaa sua? Rynnäkkö. Näin No, mä voitin Joku sen. tuos meidän farmi. Ei se oo edes vaikea. Tää on sit normaalia. Mä käyn päästä koira ulos. Joo. Mä täytän aika lattia. Peaceful. Ei ikinä piisu. Tänne lankut. No. Noniin. No niin. Nyt on 1000 sekuntia, ei sada vettä. Aika velho olet, kun saat sen sillä. Niin tuo hämpis ja... Lap. Odotan mä sisustan. Ei saa häiriä. Creeperiltä. Se on sun yläpuolella. Ja zombi. Heippa! Älä räjäyt meidän kotiin, Creeper. Mä näen sen. No älä! Kyllä mäkin ja zombikin hyökkäämäkin. Kiitos, kun löytin mua. Luulin siis mä zombiksi. Ei mua voi luulla zombiksi. Ei niin. Ei voi luulla. Käytä tahallas tämmöstä tekstura. Mennään tappa Creeper. Vaihdan meidän sisustusta. Se zombikin tulee takas.
Ei se varmaan enää tuu takas. Tulee, se kiipee koko ajan ylöspäin. Tähän kato, tuossa se on. Huomenta. Samat tuttavat kaverimme. Onks sulla miakkaa? Omena! Onks sulla miakkaa? Jää! Toi ei kuulostanut hyvältä. Jää, ei se tuhannut mitään. Mä tuun ylös. Siinä on sulla miakka. Kiitos. Mä pistän omenan tänne. Älä nyt mua lyö. Älä mua sit lyö, mulla on 3 HP. Älä lyö. 5 ja koko. Niin mut sulla ei oo enää. Sulla ei oo edes nälkä. Niin koska sen zombiliha. Niin koska tipuit. 2 kertaa kuolema. Jos meillä olisi semmonen laskuri, milloin lasketa. Mä voittaisin. Niin. Mä voisin muuten käydä katsomassa. Nyt voi pelata kunnolla. Huomaaks nyt täällä on nää kuolemat? Mulla on niinku... Joo. Niinku mulla on 1 kuolema nyt. Hei niin, puvuistakin sai ruokaa. Joo. Kuole! Tehdäänkö me tähän niinku ylös tommonen... Ja mitä hyötyä mulla on kanannahasta? Kanannahasta? Niin tai siis turkista. En mä tiedä vielä. Mä haluaisin se... Joo. Krististi jotain tekee. Joo. Tehdäänkö niin, että me kaivetaan tuolta? Nyt ylös! Mä kerään meidän ruokaa vaikka huutamasta mulle. No. Mä teen aina töitä ja sä aina huudat. Tuu ylös. Joo, mä oon tulossa. Ihan ylös asti. Meidän täytyy tehdä joku helppo juttu. Joo. Helppo juttu. Tehdäänkö me niin, että tuolta lähtee sit kaivos? Ja se on dirtti. Mulla on paljon dirttiä. Miksi pistät joka kohtaan? Ei pistä vaan tohon. Koska sit se näyttää järjekkäämmältä. Pistä taas tähänkin kohtaan. Joo, no ei sit. Ei niin, se muuten estänyt sua. Niin, lähdetäänkö kaivaa tuolta? Mä laitan ensin ruuat tulemaan. Creeperi! Missä se räjähti? Tuu tykö. Tänne näin. Tänne. Nyt jyrähti. Se. Katso. Joo, mä lopetan nyt. Joo, mä pausetan myös tän. Joo, moro. Mä leikkaan tän nyt.